No moi Helena. Onhan Seppo kotona. Ei, se meni jonnekin työkeikalle. Me kuultiin joku hirveä pamaus ulkoilta, joku sampola. Pitäisikö mennä kattoo? Ei missään nimessä. Pysyt siellä, etkä päästä ketään sisälle, etkä ulos. Onko selvä? Joo, okei. Jenni, kuulet sä mua? Kate tässä. Kato mua, oo kiltti. Soita ambulanssi. Mitä tapahtuu? Jenni ammuttiin. Tekijä pakeni paikalta. Jenni, koita kestää. Apua on tulossa. Tunnistat paremmin kuin kukaan muu, hyvässä ja pahassa. Teit sä tän kaiken mun takia? Mä haluan, että sä oot onnellinen. Jenni! I now pronounce you husband and wife. You may seal your promises with a kiss. Jenni! Jenni! Tämän vuoden Miss Keittiö on Jenni Vainio! Mä oon kahvipapu. Jenni! Sä saa kuolla. Katja! Kaikki järjestyy. Jenni selviää. Liisa. Et sä mukaan huomannut, että mä istuin tossa? Lakasit nuo roskat suoraan mun kintuille. No anteeksi. Mulla että se on roska-astia. Eikö sua yhtään kiinnosta, miksi mä oon täällä? Et välitä, vaikka mä olisin vakavasti sairas. No, oot sä? No en. Vaikka sydän onkin karella ja ruoka ja uni ei maita. Liisa, sä oot viisas nainen ja sä tiedät, että mä en koskaan satutta Severiä. Ja että mä oon se mies, johon sä aikoinaan rakastuit. Sä oot se mies, joka seisoo mun mopin päällä. Kyllä mun on pakko käydä kattoo vaarikunnossa. Mä tuun kanssa. Ettekö mee? Henna sanoi, että me ei saada mennä ulos eikä päästä ketään sisälle. Hyvä, te oottekin kaikki täällä. Ammuttiiks tuolla? Joo, mut poliisi on jo paikalla. Onks vaariin osunut? Ei. Mut Jenni sai osumaan. No selviiks se? No, valitettavasti ei. No ei sitä nyt auta tässä surkutella. No mitäs me sitten tehdään? Mistä minä tiedän? Vaikka ruokaa. Oliverilla ainakin alkaa olla jo nälkä. No entä Jenni? Niin ja vaari. No me ei Jenniä voida enää auttaa. Seppo tulee heti kotiin, kun se saa vaan juteltua poliisin kanssa. Isabella on ihan oikeassa. Mennään tekemään vaikka ruokaa, niin saadaan jotain muuta ajateltavaa. Seis! Ei pääsyä. Tää on rikospaikka. Mä kuulin, että täällä on ammuttu. Ja mä pelkäsin, että sulla sattunut jotain. Mulla ei mitään hätää. Jenni sen Hyvä luoja.
Kuka sen teki? Kun jenkkirauta tästä lähti renkaat ulvoa, sieltä kai se laukaus tuli. Ja sä oot varma, ettei se tullut takaisin? Uskomatonta, että yksi meistä voi olla noin vaan yhtäkkiä poissa. Onneksi tekin olette kunnossa. No samat sanat. Mitä sillä ovella oikein tapahtui? Näet sä se ampui? Ei. Mä olin just astumassa ulos, kun päätinkin sitten antaa tilaa Jennille ja Katjalle. Jos mä en olisi väistänyt. Niin sä olisit kuollut. Ja Jenni ei. Sepä se. Jos mä olisin voinut jotenkin auttaa. Sä et olisi voinut tehdä yhtään mitään. Niin just. Jos tässä jotakin nyt pitää syyttää, niin... Sitä ampujaa tietenkin. Mut kuka se oli? Ja voiko tulla takas? Onkin päälle meinattiin ajaa vähän aikaa sitten. Uskaltaako täällä enää edes liikkua? Poliisi etsii parallaan sitä ampujaa, mutta kai syytä on olla varuillaan kuitenkin. Tehän puhutte, kun täällä jylläisi joku järjestäytynyt rikollisuus. Ei Pihlajakato nyt sentään mikään getto ole. Ehkä ei. Mutta silti mä haluan, että se ampuja saadaan nopeasti kiinni. Tuskin saadaan. Äidinkin tappaja pääsi vapaaksi. Anna mä arvaa. Ossi ja Jenni on taas suututtanut sut. Ossi meni Jennikan oikeuteen. Voit sun kuvitella. No mut, ette sit oo asianomistajia. Ehkä Ossi meni sinne sen takia, että halus vaan tietää, minkälaisen tuomion Jenni saa. Luulitko, että Jenni joutuu linnaan? Päinvastoin. Nyt se saa ihan laillisesti tukea meidän suut rahalla. Mä en tiedä, miten mä kohtaan Jennin huomenna töissä. Tai ylihuomenna. Tai ylipäätään koskaan. No auttaisiko, jos sä pitäisit vähän lomaa? Mulla on parempi idea. Mä irtisanoudun. Ja mä näytän Jennille, mitä mä oon siitä oikeasti mieltä. Tänneksi sä tulit mököttämään? Nyt sä kuuntelet. Mä kuunnellut jo ihan tarpeeksi sun anteeksi pyyntöjä. Ja mä oon niitä ihan liikaa jo esittänyt. Vaikka sä oot musta mitä mieltä tahansa, niin toi nälkälakko ei tuo sun äitiäs takas. Just mä söin päivällä sun pakkopullaa. Se oli kukkoa viinissä ja sä tuskin maistoit sitä. No, onko se mikä ihme, kun on just kuullut, että naapuri on ammuttu? Tekosyy. Sun sairaus on vaan pahentunut. Sulla ei mitään oikeutta puuttua mun elämään. Itsepähän valitset. Mut Sebastianin olisi erittäin hyvä tietää, missä mennään. Oi Jenni Parka. Niin, vaikka tietysti mä oon hyvin onnellinen siitä, että Seppoa ei osunut. Joo, no mä lähden nyt. Eikö ne poliisit olisi voinut tulla esittämään kysymyksensä tänne? No enpä älynyt sitä ehdottaa. Äkkiähän mä siellä laitoksella käyn. Mä lähden saattamaan sua. Mä voin lähteä kanssa ihan hyvin messiin. Ei mullakaan mitään. Peppi meni moikkaa Ossiani. Joopa joo. Hommatkaa nyt mulle saman tien poliisi saattue. No eihän se tappaja näillä kulmilla pyöri nyt, kun poliisikin on sen perässä. Olispa mullakin tollaiset tukijoukot. No se Liisa sitten on tullut yhtään sua vastaan. Ei. Tänäänkin se kirjaimellisesti lakas mut pois elämästä. Sulla on sentään asiat hyvin.
Toiset tappelee tässä elämästä ja kuolemasta. No ei. Ihan aiheesta näpäytit. Mun murheet, ne on niinku itikan pistoja ampumiseen verrattuna. Mitähän sitä voisi tehdä, että tulevaisuudessa voisi estää tällaiset tragediat? Niin, hyvä kysymys. Eiköhän me sitä tässä mietitään ihan kaikki. Mitenhän se Liisakin pärjää? Jenni oli se hyvä ystävä ja Paulakin vasta katos. No nyt sulla olisi hyvä tilaisuus osoittaa, miten suuri sydän sulla on. Liisa kaipaa varmasti olkapäätä, jota vasten se voisi itkeä. Kiitti, kun tulit moikkaan. No totta kai, koita jaksaa. Siis tuntuu vaan niin epäreilulta. Jenni oli kerrankin onnellinen ja... Ihan hirveätä joutu kertoa isälle ja äidille. Meni ihan sekaisin. Miten mä ikinä pystyn kertoa Nikolle? Missä Jenni on? Mulla on sille asia. Cindy. Niinpä tietenkin. Täällä saattaa Jenni paapumassa. Vai eikö Jenni enää riitä? Cindy, kuuntele. En kuuntele! Jenni, missä sä oot? Tuu esiin! Mihin se on piiloutunut? Jenniä ammuttiin. Jenni on kuollut. Tuntuu ihan hirveältä. Jenne menetti henkensä meidän sotkujen takia. Kyllähän me nyt voitais rypeä oman tunnon tuskissa, mutta ei nyt kuluteta aikaa siihen. Onko ideota mitä tehdään? Mitäs kerrotaan Kytille? Tulee lisää ruumiita, ei käy. Mitä sitten? Jotenkin se kiristää ja saatava hoideltua. No se on liian kova vastus meille. Niin kuin me ollaan hyvin nähty. Jumalauta, mä jotenkin kuvittelen, että mun ei tarvitsisi tällaista elämää enää elää. No eihän tästä nyt kukaan ole innoissaan. Koko ajan saa olla kylmä hiki päällä, että Pepille sattuu jotain. Niin se on muuten raskaana. No mut sehän on ihanaa. Tai kamalaa. Oliverin lisäksi toinen pieni elämä vaarassa. Meidän läheisille ei saa sattua enää mitään. Meidän täytyy lähteä Helsingistä. Ei voi olla todellista. Anteeksi, mä en tarkoita. Kyllä tarkoitit. Jenni on tapettu ja sä tuut tänne riehumaan. Ossi. Häiri. Viet tuon tekopyhän naamas mennessäsi. Ihme, että Helena on edes päästä meidät ulos. No ehkä se vähän ylireagoi. Mutta toisaalta mä ymmärrän, että se on huolissaan. Kuolla voi koska vaan. Siitä sitten riitelitte Isabellan kanssa. Sun äiti kuolemasta. No, mä olin tullut etsimään sua ja mä en viittinyt keskeyttää. Minkä asian Isabella haluaisi kertoa Sebastianille? Sen vaan, että me ikävöi vieläkin niin paljon äitiä. No et sä sit muka sais. Sen mielestä mun pitäisi varmaan unohtaa, että mulla ikinä edes oli äiti. Just. En mä näe muuta ratkaisua kuin, että me lähdetään kaupungista. Muuten joo. Mä vaan käsitän, miten mä saan Oliverin ja Isabellan mukaan. No, Isabella nyt lähtee minne vaan, missä se voi tuhlata rahaa korkokenkiä ja korui. Mut Pepille ei mene mikä tahansa läpi. Se on jotenkin koko ajan varpailla. Ehkä meidän täytyy kertoa kaikille totuus. Peppiä me ei rasiteta tämmöisillä asioilla. No sitten sun täytyy keksiä sille joku hyvä selitys. Kiristäjä. No, mitäs pidit tämän päivän suusta? Sä murhasit tänään viattoman ihmisen. No eiköhän silläkin jotain syntejä ollut.
Mutta ensi kerralla mä lupaan, että ei tule hutia. Ehkä tätä voisi lopettaa. Älä nyt. Hänäläinen ruletti on niin mukava. Mitä se sanoo? Ja tiedoksi vaan, teidän on aivan turha suunnitella pakomatkaa. Kun mulle tuli siitä tosi paha mieli, mä saattaisin tehdä jotain todella harkitsematonta. Ai, Severi, hei. Olisiko toi Liisa kotona? Sillä on valmiiksi paha mieli, eli hei. Just sen takia mä tulin. Mä nimittäin tiedän, miltä tuntuu menettää läheinen ihminen. Ja mä tulin esittämään osanottoni ja antamaan Liisalle nää. Ja Severi, ei. Eikö me voitais hetkeksi unohtaa nämä meidän väliset kärhämät? Okei. Yhdelle on. Jos mä saan tän suklaalle. Haluaisin esittää mitä nöyrimmät osan. Jos sä tulit purkamaan sun teiniangstias, niin etsi isäs. Mä oon saanut tälle päivälle jo yliannostuksen. Meinaat sä Iidaa? Kuulithan sä itsekin, miten se haukkui mut tänään. Sä ite kiusasit sitä kellarissa. Vai juoksi se saman tien itkemään sulle? No ei kuule juossu. Mä olin paikalle, kun te riitelitte. No sit sä varmaan itsekin ymmärrät, että Iida tarvitsee apua. Ja sun apuko on se, että sä yrität saada sen unohtamaan äitinsä. Mä en oo yrittänyt mitään muuta kuin saada Iidan anoreksian kuriin. Ai jaa. Sä taisitkin jo luulla, että se on jo terve. Päinvastoin. Sen sairaus on vaan pahentunut. Ottiko irtisanoutuminen sit vähän koville vai? Jenni on kuollut. Siis mitä? Etkä se nyt ole vähän mennyt tekemään? En tietenkään. Joku oli ampunut sen päivällä meidän rapun eteen. Mä vihasin Jenniä, mutta en mä sille tällaista kohtaloa halunnut. Kenet sä kuulit tosta? Ossilta. Se ajoi mut pois ja sanoi, että mä oon tekopyö. Se oli varmasti vain järkyttynyt eikä se ajatellut mitä se sanoi. Ossi vie aamu. Meidän suhteesta ei tule enää ikinä mitään. Mä haukuin sen ja Jennin siskon. Mä vaan surin. Hei, sä olit shokissa. Sä et ole tehnyt mitään väärää. Sä oot kaunis nuori nainen ja sä oot viimeinen ihminen, kuka haluaisi mitään pahaa kenellekään. Kaikki tietää sen. Oot sä oikeesti tota mieltä? Tyttö Parka riutuu